Mutta hei, tervetuloa Aamukahvit Lyytin tapaan. Tämä onkin hei meidän viimeinen tällä vuodella, joten täällä on mun kanssa Vesa Mäkinen meidän asiakaspalvelusta ja me puhutaan siis tapahtuma- ja viestipohjista. Tästä erityisesti tapahtumapohjiin liittyen, niin sellaista asiaahan Lyytissä varsinaisesti ei ole sellaista ominaisuutta kuin tapahtumapohjat. Eli tässä tullaan heti tämmöiseen Lyytin soveltavaan käyttöön, jota voi totta kai tehdä sit hiukan eri tavoilla. Ja niitä tapoja tässä, tai ehkä meidän näkökulmasta on semmoista kätevää, hyvää tapaa tässä esitellään, mutta on totta kai muitakin tapoja, jos teet mietityttää, että no mä tekisin ehkä mieluummin näin, tai mä oon ajatellut tehtävän näin, tai meillä tehdään jo näin, ja miten sitä voisi ehkä kehittää, niin kysykää ihmeessä, niin mieluusti vastataan niihin kaikkiin kysymyksiin, mitä teillä tämän asian tiimoilta tulee vastaan. Tosiaan mä oon nyt tässä mun tämmöisessä testiympäristössäni tapahtumat sivulla, ja niin kuin heti tästä näette, niin tässä on tavallaan yksi tapa, joka me ollaan koettu hyväksi, millä tavalla näitä tapahtumapohjia voi organisaatiotasolla tai sitten ihan vain käyttäjätasolla toteuttaa. Tosiaan tähän liittyen, niin kun tapahtumathan lähtökohtaisesti Lyytissä näkyy vain sen tapahtuman luonneelle käyttäjälle, niin voit aivan hyvin itse päättää, että mä teen itselleni nämä mallipohjat ja käytän niitä itse. Tai voitte organisaatiossa, vaikka pääkäyttäjä, luoda ne mallitapahtumat, jakaa ne kaikille muille organisaation käyttäjille, jolloin ne on kaikkien muidenkin käytössä, jolloin tämä tulee organisaatiokohtaisesti johdetuksi, että juuri tämän tyyppisiä tapahtumia näillä visuaalisuuksilla, näillä sisällöillä niin kuin lähtökohtaisesti voitaisiin organisaatiossa tehdä. Sehän ei pakota sitä käyttäjää sit noudattamaan aina niitä, että kun luodaan tapahtuma, niin mikä tahansa asia on edelleen muokattavissa, mutta antaa kumminkin semmoisen hyvän lähtökohdan ja pohjan sille tapahtuman luonnille, että se yksittäinen käyttäjä ei sitten, vaikka tulee uusi käyttäjä erityisesti tai vaikka kokeneempikin, niin joudu sitten aina miettimään, että mitäsköhän mun pitäisi tähän laittaa ja millaiset värit ja millaiset tekstit ja tervehdykset ja kuvat mihinkin kohtaan, vaan ne on sitten siellä valmiina. Mutta joo, tosiaan meillä tässä, niin kuin nähdään, niin ensinnäkin mä lähden ihan liikkeelle tästä tapahtuman nimen ensimmäisestä merkistä, eli se on tämä Hakasu-sulku, joka tekee sen, että se on aakkosissa siis ennen A-kirjaimella alkavia tapahtumiakin. Eli kun järjestetään, niin kuin huomaatte ehkä tästä, että mä oon järjestänyt tämän mun listani tapahtuman nimen perusteella, niin nämä mallitapahtumat on helposti löydettävissä ensimmäisinä tapahtumina tässä tapahtumat näkymän tapahtumalistauksessa. No, sitten kun näette sit eteenpäin, niin on kielen mukaan merkitty aina se, minkä kielinen tapahtuma on kyseessä. Eli kun tehdään eri kielillä tapahtumia, niin tiedetään heti, että okei, mä teen nyt ruotsinkielistä, nyt suomenkielistä, englanninkielistä, ranskankielistä, niin heti löytyy sit sillä oikealla nimellä tai oikealla kielellä se haluttu tapahtuma. Ja sitten tietenkin painotetaan, että sitä mallitapahtumaa itsessään ei käytettäisi, eli ei tapahtuisi niin, että nyt mennään tonne tapahtumaan sisään ja aletaan tehdä siellä muutoksia, vaan painotetaan, että muistakaa kopioida. Tähän voi pääkäyttäjä esimerkiksi niin tehdä, että jakaa oikeudet vain siihen kopiointiin, eli mitään muokkausoikeuksia siihen kyseiseen tapahtumaan ei jaa niille muille käyttäjille, vaan ainoastaan kopiointioikeuden, jolloin ei voi edes käydä tätä, että joku menisi vahingossa sitten sinne tekemään sinne mallitapahtumaan niitä muokkauksia. Mutta sinänsähän tämä mallitapahtuma on ihan niin kuin mikä tahansa tapahtuma Lyytillä. Eli meillä ei tosiaan ole sellaista, että tämä nyt on malli ja sen takia sillä olisi jotain tiettyjä ominaisuuksia. Sellaista ei ole, vaan nämä on niin kuin mikä tahansa tapahtuma Lyytiin olisi luotu eri ominaisuuksina. Ja niin kuin huomaatte, niin tietysti erityyppisiä tapahtumia tässä, että on hybridiä ja minitapahtumasivua, ihan perinteistä yksin ilmoittautumista, AVEC-ilmoittautumista, ryhmäilmoittautumista, niin edelleen. No mitä täältä tapahtuman sisältä sitten voi löytää, jos otetaan nyt suomenkieliset tapahtumat tässä nyt malliksi, niin jos mä klikkaan niin vaikka tänne minitapahtuma-sivulle, niin jos mennään ihan tähän tapahtumavalikkoon, niin luonnollisesti täällä on sitten ilmoittautumissivun ulkoasu valittu niin, että se on joku teidän omista vaikkapa niin kuin näistä oletusulkoasuista, tai sitten jos on juuri tämän tyyppisille tapahtumille haluaisitte jonkun tietyn ulkoasun ja sitä kautta myös ilmeen, niin sen voi totta kai siinä ottaa käyttöön. Eli kun tämä tapahtuma kopioidaan, niin tämä sama ulkoasu on sitten heti siinä käytettävissä. Tietenkin sitten normaalisti ilmoittautumissivun eri tiedot ja kysymykset. Ja meillä on myöskin sit koettu hyväksi, että sit vähän annetaan ohjeistusta sen lisäksi, että mitä asioita tässä voi pohtia ja miettiä, mitä juuri tähän kohtaan esimerkiksi voitaisiin lisätä.
No, tämä tapahtuman läpijuoksutus, tämä luonti- ja muokkauspolku on varmasti kaikille tuttu, mutta mitä näihin pohjiin erityisesti kannattaa usein lisätä on esimerkiksi raportit, eli meillä on heti online-raportit valmiina kaikista tapahtumaan ilmoittautuneista eri tietoineen, ja sitten myöskin koontiraportti, joka sitten näyttää lukuina, että kuinka moni on ilmoittautunut, kuinka moni on vastannut näihin tiettyihin monivalintakysymyksiin esimerkiksi, millä tavalla ja niin edelleen. Tämä raportointi muuten on semmoinen välihuomio ehkä tässä, että kun monet nimeää ehkä jonkun tapahtuman raportin vaikka pikkujoulut 2024 nimellä ja ottaa siitä kopion sitten ensi vuoden pikkujoulua varten, niin sitten siellä on raportissa valmiina pikkujoulut 2024 sen raportin nimenä, joka hämää monia ja ajattelee, että no nyt tässä näkyy se vanhan tapahtuman osallistujat, mutta näinhän ei ole, eli raportti, kunkin tapahtuman alta löytyvä online-raportti näyttää sen tapahtuman osallistujat, ja se on vain niin kuin tekstiä se raportin nimi, ja siksipä ne olisi hyvä nimetä tällä tavalla neutraalisti, että siinä raportin nimessä ei olisi viittauksia siihen kyseiseen tapahtumaan välttämättä, vaan siihen tapaan ja logiikkaan, jolla ne online-raportit sitten on luotu, niin silloin se on kunkin tapahtuman alta, kun aina löytyy se tietty online-raportti tietyllä nimellä, niin selkeää kaikille, että mitä tässä raportissa näytetään. Ja toinen on sitten viestintä, ja näitähän ei ole pakko käyttää tietenkään, mutta ne on siellä olemassa luonnosviesteinä valmiina, eli tässä on tämä ihan perus viestintäpolku, mikä tämmöisissä kutsutapahtumissa sitten käydään läpi, eli siinä on vähän eri järjestyksessä ikään kuin siihen kronologiseen järjestykseen, mutta että meillä on ensimmäinen kutsu, sitten meillä on muistutuskutsu niille, jotka ei sitten reagoi vielä siihen ensimmäiseen kutsuun, sitten on muistutusviesti, jossa vielä voi olla sitten QR-koodi, joka voidaan lukea Lyti-mobiilisovelluksella sisään ja niin edelleen, muita ohjeistuksia siihen tapahtumaan liittyen, ja sitten vielä kiitosviesti perään. No, näihin viesteihin päästään tuossa ihan kohta, kun puhutaan viestipohjista, niin voidaan palata näihin sitten tarkemmin. Mutta sitten kun puhutaan minitapahtumasivu pohjatapahtumasta, niin täältä luonnollisesti löytyy myöskin luotuna tämä minitapahtumasivu tämmöisenä oletussisältönä, että siellä on ohjelma, kellonaikoinen, sisältöinen, puhujaesittely, sijainti ja niin edelleen. Jos kurkataan nyt tämän esikatselua, joka tuleekin nyt tähän toiseen lehteen, joka ei nyt tähän tule sitten näköjään näkyviin. Nyt tarvin taas meidän teknisen tukihenkilön avustusta. Otetaan tämä. Noin. No niin tässä nyt tosiaan esikatseluna nyt tämä minitapahtumasivu haluaa tulla taustallakin nyt sitten tässä kohtaa. Eli tämän tyyppisiä, niin kuin huomaatte, niin täällä on sitten vaan tämmöisiä placeholdereita tavallaan niin kuin kohtia, mihin sitten voi täyttää niitä omia sen kunkin tapahtuman sitten oikeasti tapahtuvia sisältöjä, tietenkin kellonajat muuttuu ja niin edelleen. Mutta tämä on tämmöinen pohja, mistä on sitten helppo ja hyvä lähteä sitten liikkeelle. Että esimerkiksi ihan tämän näköisen sivun luominen tyhjästä, niin kyllähän siihen sitten se oma aikansa menee, että saa tämän rakenteen kohdalle. Ja sitten kun siellä on olemassa jo kuva, niin se on sitten helppo korvata jollain toisella kuvalla. Ja teksti nyt vielä helpompi on totta kai sitten luoda siihen sitten tilalle. Ja tämän tyyppistä sisältöä nyt sitten esimerkiksi. Pääsenköhän mä takaisin nyt sinne edelliseen välilehteen? Tämä on mahtavaa. On. Yleensä itse tuolla asiakaspalvelussa, kun suurimman osan ajasta, niin vietä ja monen kanssa ollaan sieltä oltukin yhteydessä, niin on ehkä itse tässä roolissa, että kun menee sormi suuhun, että mistä mä nyt klikkaan tämän Lyytissä, niin nyt mä oon tämän meidän Unividia online-ohjelman kanssa sit ihan samassa tilanteessa. Yes. Jos mä palaan vielä tänne tapahtumat-sivulle, niin vielä yksi tapa, millä nämä mallitapahtumat voi eriyttää muista tapahtumista, on tapahtumaluokka. Eli täältä tapahtumalista näkymästä voi valita, että minkä tapahtumaluokan tapahtumia haluaa näyttää. Et jos teilläkin on useita tapahtumaluokkaa, niin mallitapahtumat luonnollisesti voidaan luoda omaksi tapahtumaluokakseen, jolloin sitten voidaan valita tuossa, että okei, nyt kun mä lähden tekemään tapahtumaa, niin nyt mä otan tästä ne mallit esille. Jos teillä on vaikka satoja tapahtumia jo, niin voi olla vähän hankala, vaikka tässä nyt miten ne olisi nimetty ja edelleen, niin löytää. Mutta sitten tietenkin, kun ne on oma tapahtumaluokkansa, niin silloin ne on luonnollisesti sitä ainoastaan siinä näkyvissä, kun valitsee tästä näkymään sitten pelkästään tähän tapahtumaluokkaan kuuluvan tapahtuman. Ja nämä kaikki luokitteluthan on sitten tuolla pääkäyttäjätoimintojen takana, eli
Sieltä voi sitten organisaation pääkäyttö tosiaan näitä luokkia koko ajan luoda. Jos organisaation rakenne vaikka, niin sitten ne luokatkin voi valuttaa sinne alaspäin ja luonnollisesti nämä tapahtumatkin sitten aina voi sitten jakaa haluamilleen henkilöille. Ennen kuin mennään sinne viestipohjien puolelle, niin ehkä tässä kohtaa jo pikku pysähdys, niin olisiko näistä tapahtumapohjista, niiden ikään kuin logiikasta tai tavasta, miten ne voidaan toteuttaa, mitä sisältöjä siellä voi olla, miten ne voidaan nimetä, luokitella, niin vielä täsmentäviä kysymyksiä yleisössä. Juomatauko myöskin tähän väliin. Ei ainakaan vielä chattiin tule kysymyksiä, mutta jos olette siellä nyt koko ajan kirjoittamassa, niin kirjoittakaa ihmeessä loppuun saakka, niin käsitellään niitä sitten ihan kohta sillään, kun saatte kysymyksen vaan sinne luotua tai kommentin tai minkä tahansa. No joo, hypätään sitten sinne viestipohjien puolelle, ja viestipohjathan on nyt semmoinen asia, joka ihan ominaisuutena Lyytistä löytyy. Eli mä menen tänne materiaalit-osioon, missä nyt on tätä ulkoasuhallintaa, jota vähän sivuttiin tuossa mallitapahtumien kohdalla, koska siis mallitapahtumien avullahan totta kai sitä visuaalisuuttakin voisit johtaa, että haluatte, että ne tapahtumat on tietyn näköisiä, ne tietyt halutut visuaalisuudet siellä, niin ulkoasu ja niihin liitetyt ilmeet on totta kai semmoinen tärkeä osa sitä, mutta jos mennään täältä vasemmalta sitten tänne viestipohjiin, niin nehän jakautuu periaatteessa kahteen osioon, eli on niin sanotut valmispohjat, jotka on Lyytin luomia pohjia, eli nämä valmispohjat, jotka tässä nyt näkyy, on käytännössä kaikille teille käytössä aina, kun lähdetään viestiä luomaan. No, sitten sen lisäksi on yrityksen pohjat, jotka nyt sitten on sen kunkin organisaation omia pohjia, ja taas jos organisaation rakenne, niin siinä rakenteeseen voi valuttaa sieltä yläorganisaatiosta kaikkiin haluttuihin alaorganisaatioihin ne halutut viestipohjat. Eli tämä on sellainen asia, jonka pystyy pääkäyttäjä organisaatiokohtaisesti sit helposti ikään kuin johtamaan, että minkä tyyppisiä viestipohjia sit organisaatiossa halutaan ottaa käyttöön. No tässä mun testiorganisaatiossa ei ole kauhean montaa näitä pohjia, eikä se mikään itseisarvo olekaan, että niitä ihan kauheasti olisi. Sitä näkee ehkä valitettavankin usein, että viestipohjina löytyy sellaisia tapahtumakohtaisia viestejä, mikä ei oikeastaan ole se idea, vaan viestipohjien idea olisi olla sellainen niin kuin peruslähtökohta, joka auttaa sit sitä viestin tekijää, kun hän lähtee sitä viestiä luomaan. Että ei tarvitse tyhjästä lähteä. Että siellä on ne tietyt logot, värit, ehkä painikkeet, asettelut ja personoinnit. Personoinnit on tässä se tärkeä avainsana, koska jos sä kirjoitat sinne viestiin, että Lyytin aamukahvit 13.12.2024 ja tallennat viestipohjan ja käytät sitä ensi viikon aamukahveissa, niin sittenhän siellä lukee se Lyytin aamukahvit 13.12. Mutta jos siihen viestiin lisääkin personoinnilla tapahtuman nimi, tapahtuman päivämäärä, kellonaika, viiva, tapahtuman päättymispäivä, kellonaika, niin silloin se personointi tekee sen, että ne on aina oikein ne tiedot, riippumatta siitä, missä tapahtumassa sitä käytetään tai mihin aikaan se tapahtuma on. Eli on se tapahtuman nimi mikä tahansa, niin sillä hetkellä, kun se viesti lähtee, niin siihen tulee sen hetkinen, sen tapahtuman nimi. Sen sijaan, että se kova kirjoitetaan sinne viestiin, jolloin se tietenkin pitäisi aina käydä muuttamassa joka ikisen viestiin. Eli nämä personoinnit on tässä se oleellinen avainsana. No sitten ennen kuin mennään tuonne pohjiin tarkemmin, niin semmoinen vielä ehkä hyvä muistutus kaikille, että on se viestipohja millainen tahansa, niin se käyttäjä kun lähtee sitä viestiä luomaan ja valitsee sen pohjan käyttöön, niin sitä voi millä tavalla tahansa muokata vielä siinä viestieditorissa sitä viestipohjasta luotua viestiä, eikö niin? Eli se ei mitenkään vaikuta siihen pohjaan itseensä. Eli siinä vaiheessa, kun käyttäjä valitsee, että okei, mä lähden luomaan viestiä ja valitsen tämän viestipohjan, niin se katkeaa täysin se sidos sen pohjan ja sen yksittäisen viestin välillä. Että ei tarvitse pelätä sitä, että mä teen jotain muutoksia tänne, että se vaikuttaa siihen viestipohjaan. Ei vaikuta. Se on vain se lähtökohta, mistä lähdetään sitä viestiä luomaan. Ja myöskin just tämä, että mitkä tahansa muutokset on mahdollisia. Että vaikkapa nämä Lyytin valmiit pohjat tässä, että jos nyt muuten tykkää, että tämä rakenne vaikka tässä Lyytin Strawberries pohjassa olisi ihan kiva. Että jos mä nyt
No, mä en ehkä tästä nyt lähde sitä kuitenkaan muokkaamaan, mutta anyway, näette miltä se näyttää tässä. Niin jos nyt vaikka mansikoiden sijaan siihen haluaisi mustikat tai mun ja Katan naaman jostain syystä, en tiedä miksi, mutta tuli nyt vaan mieleen tuosta alkuhäsläyksestä, niin se on täysin mahdollista. Et muuten tuo rakenne on käytettävissä, ja sitten vaikka kuvat muutetaan ja tietenkin tekstit, eli tavallaan ehkä liikaa usein törmään siihen, että ajatellaan, että kun se pohja nyt on tämmöinen, että siihen nyt ei voi tehdä mitään muutoksia. Kyllä voi. Että se on vaan tavallaan valitsette sellaisen pohjan, joka on lähimpänä sitä haluttua lopputulosta, jonka sielunne silmin näette, kun lähdette sitä viestiä luomaan. Yes. Ja mistä niitä pohjia voi luoda? No niin, eli kun ollaan täällä materiaalit viestipohjat sivulla, niin täältä luonnollisesti voi lähteä luomaan viestipohja. Täällä oikeassa yläkulmassa näkyy, että luo viestipohja painike, jolloin se lähtee sinne Lyytin tyhjään viestintäeditoriin, tai siis viestintäeditoriin, jossa ei ole mitään pohjalla, vaan sitten lähdetään tyhjästä ikään kuin sitä haluttua viestipohjaa luomaan. Mutta useimmiten se kätevämpi tapa ehkäpä on kuitenkin käyttää ihan oikeaa viestiä oikeassa tapahtumassa, joka on tavallaan lähtökohtaan siinä oikeassa tilanteessa, että okei, mä haluan lähettää henkilökohtaisen kutsun tai muistutuskutsun tai muistutusviestin päivää ennen tapahtumaa, missä on se QR-koodi. Niin kun saatte niin kuin hoksattua, että hetkinen, että tämmöisen viestinhän mä haluaisin lähettää kaikissa muissakin tapahtumissa, niin silloin sitä ihan oikean tapahtuman oikea viestiä voi olla hyvä käyttää se viestipohjan tarpeisiin. Et jos nyt otetaan vaikka ihan tämä ensimmäinen kutsu, henkilökohtainen kutsu, joka nyt näyttää tältä, niin kun mennään tänne viestintäeditorin puolelle muokkaa näkymään, niin oikeassa yläkulmassa löytyy tallenna pohjaksi toiminto. Eli kun teette sitä viestiä esimerkiksi tässäkin tilanteessa, niin vaikka nyt sen oman logonne toisitte tähän kuvaksi, tämän Your Company Logo-kuvan tilalle, niin sitten luonnollisesti siinä kohdassa esimerkiksi sen voisi hyvin tallentaa sit viestipohjaksi, jolloin se on sitten kaikkien organisaationne, kaikkien käyttäjien, kaikkien tapahtumien käytettävissä sen jälkeen. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on nimenomaan näitä personointeja, eli tervetuloa ja sitten tapahtuman nimi. Ja personoinnithan löytyy tekstiin tästä mustasta, kun klikataan tekstin päältä, se aktivoituu, voidaan sitä muokata, lisätä sinne erilaisia juttuja personoinnit mukaan lukien, niin on personointilinkit ja tekstit, että esimerkiksi tämä tapahtuman nimi tulee täältä personointitekstit vaihtoehtojen kautta, eli voidaan puhutella osallistujaa, hei Kata, hei Vesa, hei Johanna, mutta sitten nämä tapahtuman tiedothan on sitten täällä alempana, ja täältä löytyy erinäköisiä personointeja, joilla saadaan sitten siihen viestiin aina tosiaan sen kunkin kyseisen tapahtuman oikea tieto. Siten kun se sieltä tapahtumatiedosta löytyy nimet, ilmoittautumisdeadlineit, sijainnit, osoitteet, niin edelleen. Niin sitten ne näyttäytyy tässä viestissä siten, kuten tässä nyt näette, ja luonnollisesti sitten siihen oikeasti lähtevään viestiin noiden kohtien tilalle tulee sitten se oikea tieto. No painikkeeseen, tässä on tämä ilmoittaudu nyt painike, niin tänne oikealle tulee nyt sitten tämä painikkeen tarkemmat asetukset, jos näette mun hiiren täällä oikealla, niin on tämä URL-kenttä, missä nyt on henkilökohtainen ilmoittautumislinkki, eli nyt tullaan näihin linkkeihin, eli personointilinkit löytyy tästä URL-kentän alapuolelta, ja siellä voidaan sitten erilaista osallistujan tietoa. Useimmiten personointilinkeissä käytetään nimenomaan osallistujan vaikkapa henkilökohtaista ilmoittautumislinkkiä tai mobiililipulinkkiä, missä on se QR-koodi, tai online-yhteyteen liittymislinkkiä, niin kuin tässäkin tapauksessa, kun liitytte tänne mukaan, tai sitten esimerkiksi kyselyn vastauslinkki, henkilökohtainen vastauslinkki sitten tapahtuman jälkeen. Eli nämä on ne kaksi paikkaa, mihin näitä personointeja useimmiten sitten lisätään, eli teksti ja sitten toisaalta painike. Eli tosiaan niin, kun sit luonnostelette sitä viestiä siinä oikeassa tapahtumassa, tai olette aika lailla jopa valmis sen kanssa muistaen nämä personoinnit, niin tosiaan täältä sit oikeasta yläkulmasta voitte aina tallentaa viestipohjaksi. Muistatte julkaista. Tämä on itse asiassa semmoinen, mikä usein jää sitten, että okei, mä loin viestipohjan, mutta nyt mä en näe sitä missään. No miksi? No se julkaisu sitten unohtuu, että tämmöinen pikku detalji vielä sitten siihen liittyen. Näin. Nyt mä en tässä kohtaa lähde kumminkaan tallentaa viestiä, enkä sen kummemmin tätä viestipohjaakaan. Mutta tosiaan ehkä vielä lopuksi voidaan katsoa se, että jos lähdetään nyt luomaan sähköpostia ilman, että täällä nyt on mitään valmiina, oikeasta yläkulmasta klikataan luo sähköposti, mennään heti tähän viestiluontiin, niin tässä vaiheessahan tulee nyt sitten tämä pohjavalinta. Eli meillä on nämä valmispohjat, mistä puhuttiin, mitkä on kaikille meidän asiakkaillemme identtisesti käytettävissä, ja sitten ne organisaation omat
pohjat, joita nyt lähtökohtaisesti useimmiten varmasti haluaisitte käyttää, jos ja kun sellaisia on. Jos ei ole, niin tämmöinen pikkujoulu- ja joulukiireiden keskellä niin ehkä pieni semmoinen kotitehtävä, että vähintään yksi organisaatiokohtainen viestipohja ennen joululomille lähtöä niin pitäisi löytyä kaikilta teiltä kuulijoilta. Helpottaa elämää tosi paljon sitten siitä eteenpäin, että ei tarvitse aina sitten lähteä noista lyytinpohjista tai sitten ihan tyhjästä saatika sitä viestiä luomaan. Mutta tosiaan niin tässä vaikkapa nyt tämä viesti, jonka kohta tuutte saamaan, jossa on tämä tallenne-linkki sitten, kiitos osallistumisesta webinaariin, näette sen nyt omin silmin jo tässä etukäteen tämän teidän kohta saamanne kiitosviestin, niin esimerkiksi nyt sitten tämä kuva tässä ylhäällä, niin mä voisin sen hyvin tuosta nyt vaikka ottaa pois, jos haluaisin. Ja sen sijaan täältä vaikka, jos nyt jostain syystä haluaisin, niin some-ikonit ja linkit sitten tänne ylös. Ja se toimii aivan hyvin tässä yksittäisessä viestissä. Se pohja, jonka tähän valitsin käyttöön, ei muutu mitenkään. Ja jos tallennan tämän nyt pohjaksi, niin se menee uudeksi pohjaksi. Että sitäkään ei tarvitse pelätä, että jotenkin sorkkisi sitä vanhaa pohjaa. Näin. Ja tästä viestintäeditorista itsessään varmaan löytyisi paljonkin kysymyksiä, ja totta kai niihinkin mieluusti vastataan. Mutta jos tästä itse viestipohja-asiasta suoranaisesti on kyssäreitä, niin annetaan niille etusija, mutta ehkä tässä ylipäätään on sen verran vähän nyt ollut kysymyksiä kaiken kaikkiaan, niin kaikenlaiset kommentit, kysymykset, terveiset, viestit, ihmettelyt, kummastelut, toiveet, mitkä vaan on nyt mahdollisia, niin heittäkää vaan tulemaan mitä vaan. Mutta me täällä nyt pitemmittä puheitta lopettelemme tämän meidän osuuden, mutta jäädään tähän linjoille ja vastataan mieluusti mihin tahansa teidän kyssäreihin. Joo, kiitos oikein paljon, Vesa. Ensi vuoden puolella taas tavataan. Meillä on 10.1. on meidän vuoden ensimmäinen aamukahvi, ja siinä ollaan kollegamme Riitan kanssa sitten käsitellään tämmöisiä hyvin usein kysyttyjä kysymyksiä. Jos teillä on jotain, mikä itselle on semmoinen, mikä, niin kuin, joku kysymys, mikä on teillä ajankohtainen, niin laittakaa kommenttia ihmeessä meille siitä. Ja sitten 24.1. jatketaan sitten meidän designer Jenni Vuorisen kanssa tuosta tapahtumasivun sisältöosiosta. Eli viime kerralla meillä oli tapahtumasivun yleisesti se, että esiteltiin tätä meidän uutta tapahtumasivua ja miten sitä saa yhdistettyä tapahtumiin. Ja nyt sitten on tarkoitus käydä tarkemmin läpi sitten niitä sisältöblokkeja, mitä siellä on mahdollisuus käyttää ja miten niitä käytetään ja miten semmoinen tapahtuma sitten tehdään. Jes, kiitos Monique kommentista. Ja tosiaan asiakaspalvelu, meikäläinenkin siellä joskus aina, niin palvelee ihan normaalisti koko ajan. Eli mihin tahansa tässä nyt läpikäytyyn tai ihan mihin tahansa asiaan liittyen on kysymyksiä, niin chatti, puhelin, sähköposti matalalla kynnyksellä, olkaa yhteydessä, kysykää. Niin kuin mä aina sanon, niin älkää hakatko päätänne seinään puolta minuuttia kauempaa. Jos menee se 31 sekuntia täyteen, niin sitten jo puhelin kouraa ja kysytte meiltä, että miten tämä menikään, niin kaikki voittaa tämmöisessä tilanteessa. Niin olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä, muistakaa aina se, että palvelua ja apua kyllä saa. Mutta kiitos oikein paljon. Mä voin nyt laittaa tämän meidän kiitos-slaidin tähän. Kiitos oikein paljon, että olitte mukana tänä aamuna ja nähdään sitten seuraavilla aamukahveilla.